Joo, se on torstai päivä ja mitenhän tuo aloittaisi tämän päivän tapahtumat tuossa läpi? Mistähän minä nyt aloittaisin? Oi vittujen vittu, minä sanon tuossa. Oi vittujen vittu. Jos niin kuin joku sanoo, että pottukorilla on hyvä tuuri, niin voi vittu minä sanon, että on vitun hyvä tuuri, on vittu. Rupesin tänne sitten huvikseen Aato olekaan tämmöstä vilikasta pitää pohjoa, että miltä se näyttää, niin mitäpä minun silmäni siellä näkivät nyt siellä öljypohjassa? Minun silmäni näkivät, että siellähän on öljyä tuo saatana. Oi vittu, minä sanon, ei vittu. Tässä nyt ei tiedä ennen, että itkisikö tässä vaan naarasko tässä saatana. Niin se vuottaa tämä pohja. Samalla lailla vuottaa niinku se entinen. Eikä se aikaisempi pätkä katkes nyt. Akku loppuu. Akkukin vittu loppu kamerasta, saatana. Minä otin tuossa sitten pikku päiväunet, kun vituutti niin paljon, vituutti. Nyt vituutti niin paljon, että ei niinku mitään järkeä. Elikkä siitä, mikä pohja nyt laitettiin paikalle, niin se vuottaa. Siinä on niin isoja, minä katsoin niitä rantuja ja vaikka se vielä testas, niin ei se vesi näytä sitä. Ei se vesi näyttänyt, että se näytti, että se on ehjä, mutta se on sitten kun se aatto on laitettu, niin sillä paineet kasvaa, blää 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 sun muuta, niin sitten se vasta huomaa kunnolla. Eikä sinne aattanut mitkä kemialliset metallit, se on niin ohutta se öljy, että se tullut joka välistä vittu, niin se on nyt tehtävä sillä, että se entinen pohja. Pohja, kun se entinen pohja ei ole niin nuormunen nyt kuin tuo siitä pientä, että siellä on vaan semmonen pikku viiru. Viiru ja minä nyt Iisalmessa yhdelle annan sen, joka on niitä ennen niin korjannut hitsomalla noita pohjia, niin semmoselle se ja se viksoo sen entisen pohjan ja sen laittaa sitten. Elikkä kolmas kerta. Minä jo vittu hehkutin. Minä jo hehkutin siinä, että nyt se on kunnossa, niin vittu. Kyllä se pitää se sanonta paikkossa, että kolmas kerta todella sanonta. Ei sinä aatammin, ei juu eikä jaa. Pitää kohta käydä tuossa kaapassa ja hakea vähän puhdistusainetta tuossa, puhistella se pohja. Entinen pohja. Ja. Mutta sitä ei tarvi niin pielisen puoli ja sillä vähän puhistella sen ja sen paikan ottaa entisen pois. Niin se sanoo se kellekä minä se annan, niin se se pessö sen jolla ja hiekka puhaltaa ja mitä se aiko nyt tehdäkään sitten. Mutta siitä tullut, sitten sitä luultavasti tullut kestävä. Nuihän se on sama ollut tähän jo alun perin, mutta kun ongelma on nyt siinä, kun se Aato olisi pitänyt jättää johon, niin se semmoinen, että se on vähän siinä ongelma, että ongelma se hitsuu homma alun perin, mutta Mutta nyt kun se on irtonainen pohja, niin nyt sen pystyy laitottamaan raahassa. Ja kun nyt on nyt päivänselvä asia, että minähän en ruppe tillomaan ennen yhtä vitun pohjoa mistä. Se on uusi pohja sitten vaihtoehto, mutta kyllä minä uskon, että se sillä hitsomalla tullut, kun se semmonen tekki, joka se osaa tehdä. Niin kuin tämä mies, niin se on ennen niitä laittanut. Niin. Ja se halakkema ei ole tosiaan, kun se on semmonen hiusmurtuma vaan. Hiusmurtuma, niin se ei ole paha laittaa. Mutta on se tämä minun tuuri, niin kyllä se täytyy jo sanoa, että on se vittu uskomatonta vittu. Eikä tässä vielä kaikki. Sitten kun minä olin tänään Kiuruveellä. Ja. Bensa-automaan, että menin tankkomaan ja 20 ton sisseen ja rupesin tankkomaan. Niin 5 eurolla olin tankannut, niin bensan tulo loppui siihen. Ja minä rupesin, että mitäs vittua nyt tapahtui. Kaikki mä pimmes mittarit ja vittun ja siinä oli siinä maksimakaan, se kaapakki meni pimmes. Sitten minä älysin, että vittu, teillä on sähkökatkos. Siinä meni sitten ei niin ne sähköt runnettu, ne meni varmaan tunti kun ne sähköt. Minä lähden käymään sitten porukotten luona ja näin, mutta ne jännerahat, loppurahat sinne vitosella minä sain. 15 euroa jäi siihen vitun konneessiin. Nyt täytyy se sanoa, että on se nyt vittu uskomatonta vittu, niin
Kyllä se täytyy sanoa tämä minun tuurini. Ei jumalauta nyt. Ei jumalauta nyt, vittu. Saatana. Koko kylästä katkii ja saatana sähköt silloin kun minä olen tankkoomassa, niin on se nyt perkele. Ei voi olla tämmöstä tuuria, vittu. Silloin kun minä olen tankkoomassa, niin mitä silloin tapahtuu? No vittu katkii ja koko saatanan pitäjästä sähköt. Voi vitu vittu. Ja niin kun se on tämmöstä ollut tämä tuuri mulla koko elämä. Aina tapahtuu vittu jotain. Saatana. Mutta täyttipä sanoa, niin tullutpa hyvin huolettu Mersu. Siihen on nyt öljyt vaihdettu monessa kertaa, nyt kesäkuussa on vaihtanut entinen omistaja. Ja minä nyt tullut mulle kolmannen kerran vaihdettaa öljyt. 4 kertaa on vaihdettu tässä niin kesäkuusta, kesäheinäilu. 4 kertaa kuukkaven välillä on öljyt vaihdettu suunnilleen. Niin onpahan ainakin voitelu toiminut, ei voi muuta sanoa. Ei tätä tarvi ku puhistaa tuon kohan nyt kuunnolla, mistä se on se halakkeema ja se sanoo sen kaveri, että se jossa sitten pessöi tämän, missä konnossa lie. Pesassoi tämän, niin. Eiköhän sitä hyvää tule. Netin kautta ei saatana kannata tilata mitta. Ei kerrassaan mitta. Minä kun katsoin tilasin tuon pohjan, mikä minä nyt tilasin, niin minä kysyin 2 viestissä siltä ainakin, että kysyin, että onko se ehjä se pohja. Niin, mitta vastasta ei siihen tullut ikinä. Se vaan kysyin osoitteet ja kaikkea muuta selvittää. Olisi pitänyt siitä jo älytä, että eihän se ehjä ollut. Jolla viisallahan on semmonen teoria, että nämä minun videot, niin nämä on tekaastuja. Ja niin kuin nämä kaikki öljypohjahommat, niin nämä on tekaastuja, että ne ei oo oikeesti mennyt, vaan tässä ihan niinku videoihin takia, mukaan näitä huvikseen vaahdella, niin hoho. Sanopahan vaan, että hoho vittu. Ja kyllä tässä nyt ihan vittu huvikseen. Huvikseen saatana näitä videoihin takia, kun ei ottaa vitu öljypohjia vaahdella, niin perkele. Se on semmonen, kun se on vaan niin, että se on niin, että nämä videot on edelleen niin totista totta. Oikeita arkeja, minun arkeja. Niitä ei ole mitenkään suunniteltu tai tehty. Tehty tosiaankaan, että. Ja niin, ja sitten sitä yhdellä on semmonen teoria sitä isännöitsijä jutusta, että se, kellekä minä soitin, niin se ei ole minun isännöitsijä ollut, vaan se on ollut kulmani tuo minun kaveri. Ja iän on muutettu. Kyllä. Kyllä oli tuossa teoria kohilla. Ei minä tiedä sitten, että onko sitä joella sitten. Minä en tiedä sitten, että onko se joella sitten niin tylsä elämä. Tylsä elämä, että tämmönen tavallinenkin elämä niin tuntuu niin uskomattomalta, että tietenkin se voi joillekin olla tietenkin, ne on tietenkin semmosia, jotka istuu siinä koneen edessä 24/7 ja syövät munkkeja, niin kylläkö se saattaa vähän uskomattomalta sitten tunnustaa. Tunnusta, kun pottukoiralle sattuu sitä ja tätä. Totuus on videossa, ei missään muussa, ei kenenkään muu sanomisessa. Saatana. Minä kuulin semmosen niin huhun täällä Iisalmessa kuulin, että joku on sanonut, että minä oon akaa hakannut ja me oon erottu. Hyvä Iisalmi. Mutta kylläpä Iisalmessa taas spekuloi. Vaikka oon minä akaa hakannut ja me oon erottu.
erittäin mielenkiintoista, täytyy sanoa. Kun se on semmonen homma, että totuus on näissä videossa. Videossa, että jos minä erosin, niin minä kyllä sen sanon näissä videossa sille. Että silloin jos pottu on eronnut, niin minä todennäköisesti ilmoitan sen. Ilmoitan sen kyllä näissä videossa, että minä on sinkku, koska silloin ruppee vittu persekannikka laalamaan siellä tiellä. Sen jälkeen minä ruppeen nussimaan vittu. Vittu kairan koko vitun kylän sen jälkeen. Saatana. Niin luuletteko te, että minä en sitä sano, jos minä erään? Onko sillä semmosia vitun pölyvästejä? No ne on näitä Iisalamen juoruja tuossa. Mutta kaikille niinku, jotka Iisalamessa nyt kahtoja miettii aina, että tämmösiä huhuja kun kuuluu, niin minä en voi muuta sanoa kuin, että minun suusta kuuluu se tottus, ei mistään muualta. Ei kenenkään mun runkkarin suussa. Joo, eipä tässä tämän kummasempia nyt. Tämän kummasempia oo tapahtunut, mutta eiköhän sitä tässäkin ollut tuos kerrakseen. Ja huomenna vois käydä vähän noita postia videolla läpi. En tiedä, se kerran yksi niinku postivideo, niin sitä on vittumainen tehdäkin se yksi postivideo, kun siinä joutuu miljoona kirjettä lukemaan, niin pitää jaotella ne aina niitä eri videoita, niitä postipätkiä, blää blää blää, ja tuota. Tuossa minä kuun alussa varmaan käytän tuon Aaton katastuksessa. Se on ensi kuun loppu mennessä, se on katastettava. Ja pitää hakea se lopullinen vikalista nyt tuossa kuun alussa, että en usko, että menee läpi. Ei vittu varmaan mene minun tuurilla läpi. Ei varmaan. Se on kuitenkin niin, sehän joulukuussa viimeis katastettu, että eihän tuosta pitkä aika oo, että Vuopsilla kyllä minä eppelen sitten, että kyllä sitä nyt jotain löytyy, mutta haittaa se lopullinen vikallista, kun näen poispäin, niin laittelen sitten kaikki kerralla kuntoon, nyt kun seuraavan kerran se pohja sinne laitetta, niin samalla kertaa vittu kaikki sitten tehdään. Ja. Ei se nyt hirveästi, se ei tihruttaa sillä nyt sitä välistä tuo sitä öljyä se pohja, että en minä usko, että se katastuksen vaikuttaa, voi sitä korjaa huomautus tulla, mutta en usko, että se leimma, että kyllä se ei se siihen kyllä kosaha minun mielestä, mutta se en tiedä. Mutta täytyy se vikallista nyt joka tappauksessa sitten hakkee, että ne saa kaikki muutkin asiat sitten kuntoon sillä, jotta on.